Morjesta, mä oon Juho Rantapelkonen, Tekopojat Oy toimitusjohtaja ja kerron vähän Tekopojista, mitä meidän yritys on. Eli Tekopojat Oy on monialainen yritys, joka tuottaa palveluja usealla eri toiminta-alueella. Ja meidän yrityksen henkilöstöön kuuluu tällä hetkellä vakituisia henkilöitä on 3 kaveria ja sesonkiaikoina on noin 5-8 henkilöä töissä. Niin toiminta-alueena meillä on koko Suomi. Toki tässä Pohjois-Pohjanmaalla Limingassa on yrityksen toimipaikka, mutta valtakunnallisesti toimitaan ja jonkun verran myös Pohjoismaissa ja pääasiassa on ollut Ruotsi, missä ollaan toimittu. Yhtenä palvelukokonaisuutena kuuluu tämä luontorakentaminen. Tässä ollaan Sanginjoen luonnonsuojelualueella tekemässä Kalimeojan ylittävää siltaa. Näitä siltoja tulee 2 tänne ja mikä tästä projektista tekee mielenkiintoisen, niin erittäin haastava kulkea tänne kohteeseen. Tässäkin on vaatimukset sillalle on 5000 kiloa kantavuutta ja pituutta tulee 12 metriä. 1,5 metriä tulee olemaan silta leveä. Eli semmonen, mistä pääsee hätätapauksessa mönkijällä tai moottorikelkalla kulkemaan. Ja haastavuuden tekee se, että kävelypolut tulee tänne käytännössä. Ollaan käyty prosessia läpi ja otettu maastomönkkiä telakäyttöinen, mikä rikkoo mahdollisimman vähän luontoa. Ja tätä hyödyntäen niin ollaan palkit saatu tuotua tänne metsään. Erityisiä vahvuusalueita meidän toiminnassa on energian rakentaminen ja se rakentamisen tukitoimet. Tuulivoimapuistoissa ollaan oltu mukana niin jo siellä infrarakentamisen puolella ja sitten siellä turbiinien pystytysvaiheessa. Siellä on ollut paljon tavaran liikuttelua, tavaran kuljetuksia, jonkun verran asennustöitä ja kaikkia tukitoimia, mitä tämmöinen iso projekti vaatii. Yksi iso, mikä meidän toiminnassa on, niin meillä on erittäin laaja yhteistyöverkko, jonka ansiosta pystytään toteuttamaan isojakin projekteja ja vastuullisuus on yksi tärkeä osa-alue kanssa, mitä me halutaan toteuttaa tässä toiminnassamme. Eli kokonaisuutena meidän palveluihin kuuluu nosto- ja kuljetuspalvelut, asennuspalvelut ja koneurakointipalvelut. Nosto- ja kuljetuspalveluja toteutetaan 5 eri nosturiautolla. Nosturiautoja meillä löytyy 19 tonnimetrinen on pienin ja 85 tonnimetrinen suuri. Tässä takana on 74 tonninen Palfingeri, mikä on ollut meillä linjatyömaalla nyt niitä torneja kasaamassa. Ja lisäksi löytyy 1,5 perävaunurekka, missä on myös nosturi, missä lastamaan ja purkamaan. Ja sekä 1 täysperävaunurekka, mikä on jalkalava-auto, mihin saadaan kiinteää umpikonttia päälle tai avolava. Tekopojat palvelee aina iloisella mielellä ja hymyssä suin ja kaikki tehdään mitä luvataan.